No nyt. Aha. Kuvat sitä vähän koko porukkaa. Ei. Nämä ne kaikki sanoo Nyt on ikuista. Suosi. Sä et lähde Savonlinnaan? Ei, vielä mennään tuohon Puumalaan mökille. Joo. Meillä on ruokapuolella nyt asiakaskentteliä. Mitä mieltä Tuomas on? Pysähdytäänkö me vielä kerran vai vedetäänkö me näillä lämpöistä? Eikä pysähdy. Miten tuossa matkaa? 200. Kaikilla tankit kyllä kestää. Miten typerän varmuuden, että ottaa tankista? Mistä on ajan, kun pysäkin just on se 200? Niin että se ei täällä tule pelille. Ai se ei tukkaan. Se teki oudon tempun siinä Huotsikalla. Niin se oli... Kato, se luuli, että mä oon siinä keulalla. Niin, se sanoi joo. Niin, se sanoi joo. Eihän myös tarvinnut pysähtyä ollenkaan siihen. Nopeutta vähän keulalla alemmas. Siinä moottoritillä meni vähän yli, mutta... Oisko? 125 saattaa olla. 140 oli parhaimmillaan. Siellä perällä joutuu ajaa 160. Niinhän se on, silloin se vähän kertautuu. Sitten joskus. Näin vielä jaksaa juosta. Hyvä. Ylhäältä näkyy vielä paljon paremmin. Joo, mä käyn katsomaan. Hieman näköistä. Eikö se ookin? Kato tonne noita mökkejä tuolla. Joo. Parempaa kieliä. Ihanaa saada vähän tuuletusta. Tuuman. Kännykänoriä. Se räkäis. Maita! Maita! Täällä on pikkusen pitemmä. Sattuko hyvin? Sattupa hyvin. Ja oikealta kulmaltakin ollaan tässä. Niin. Kyllä on pitkät halat. Filmi loppuu. No niin. Arvas, että näin sitä saa. Niin. En tiedä, mitkä se nyt on lähtenyt. Joutuu Mikä lähteä lintu? sieltä Vuosaaresta. Varmana jouluaamu. Mä en tunne lintuja. On ehkä varmunen. Voi pieni. Moi. Mikä sua vituttaa? Siipimaassa on tää vasen. Mustalaisen kundi äijä rapisti pikkus kivitä. Ei se ravistanut. Hyysäili sitä. Ei, se rapisti niin kakara itki, niin mustalaismannissa on se kakara puhuta. Hei Arvi, mikä sinua oikein vituu? Kauhea. Hyvää kielikäyttöä. Ihan kaikki villat. Mikä sinua kipuii? Tää näin. Ei minulla lapset ole hirveitä. Se on
Ärsyttää, kun nuoriso juttelee, niin just kun metrossa mä kuulin päivittäin näin. Niin siinä kuulee kaikkea, niin siis just se, että se joka toinen sanoo se